Vain sinun päätöksesi määrittävät, kuka jää henkiin. Kun 8 ystävystä palaa syrjäiselle vuoristomökille, missä 2 heistä katosi 2 vuotta sitten, asiat käyvät pahaenteisiksi. Sinun on tehtävä sekunnin murtosassa päätöksiä, jotka merkitsevät ryhmän jäsenten elämää tai kuolemaa. Tervetuloa kaikki Until Dawnin pariin. Elikkä tämä ei siis nyt ole vielä ainakaan läpipelu. Kuten videossa näette, kokeillaan Until Dawnia. Pelataan semmoista ensimmäiset 30 minuuttia, 40 minuuttia. Katsellaan vähän minkälainen peli on kyseessä. Ja sitten te voitte sanoa, jos kiinnostaa. Meikäläinen ei ole töissä enää baarin ovella. Mulla on vaan yksi duunipaikka enää, joten mulla kyllä on aikaa tehdä 3 läpipeluuta keskenään. Niin kuin samaan aikaan siis. Mutta mä en tiedä tästä pelistä paljon. Mä tiedän, että tämä on kauhupeli. Mä tiedän, että tästä lupaillaan paljon hyvää. Ja mä tiedän, että tämä on todella samanlainen Heavy Rain-pelien kanssa. Meikäläinen teki Heavy Rainista läpipeluun aikoinaan. Mä tykkään Heavy Rainista. Porukka tykkäsi sitä Heavy Rainista. Joten tsekataan, minkälainen tästä tulee. Katsotaan asetukset ensin kuntoon. Tekstitykset kyllä. Maailmanlaajuiset tilastot. Ohjausasetukset. Joo, perinteinen ohjaus. Koska fuck motion control, se onhan paskaa, äänet, kaikki on fine. Okei. Okay. Let's go. Eli tässä pelissä yksi iso teema on se, että melkein kaikki mitä sä teet vaikuttaa asioihin jollakin tavalla. Pienikin päätös voi muuttaa tulevaisuutta dramaattisesti. Toimintasi muovaa tarinan tapahtumia. Sinun tarinasi on vain yksi monista mahdollisista. Tee valintasi harkiten. Ei hitto, mulla on nyt kylmät väreet, noin ääneefektit on ihan övereitä. Huhhuh. Ja peli alkaa Resident Evil 4 ensimmäisestä mökistä, nähtävästi. Hitto vie, tää peli on kovalla. No niin, tämähän alkaa lupaavasti. Oh my god, I can't believe you actually did this. Don't you guys think this is a little bit cruel? Come on, she deserves it. And it's not her fault that she has a huge crush on him. Hannah's been making the moves on him. I'm just looking out for my girl Em. Just because he's class prez doesn't mean he belongs to everyone. Mike is my man. Hey, Em, I'm not anybody's man. Whatever you say, darling. Hetkinen, mitä täällä nyt tapahtuu? Äsken oli joku hauska teinidramma meneillä ja nyt porukka on sammuneena pitkin pöytiä. Okei. Okay. Halo? Kaiketi tähän ilmestyi jotain nappeja, että mitä mä saan tehdä milloinkin. No, käydäänpä siellä ylhäällä nyt, vaikka siellä tapahtui äsken jotain.
Tähän asti ainakin ihan nätti grafiikka, pakko sanoa. Tosi tämmönen terävä ja yksityiskohtainen. There ain't shit here. Onks toi joku merkki, että te menet tänne? Okei. Okay. No, nähtävästi se ovi ei halua avautua. Opetuspeli. Katsele ympärillesi oikealla sauvalla. Kimaltavia esineitä voi tutkia tarkemmin. Ahaa, okei. Okay. Nice. Mitäs tässä voi tehdä? Poimi pullo pitämällä R2 painettuna. Pidä R2 painettuna ja tutki esineitä oikealla sauvalla. Vähän niin kuin Lanoire. Jeremiah Craig, since 1794. Okay. Jeez, Josh. Once again, brother, you've outdone us all. Selvä. Täällä on niinku pimeässä vaan sitten juotu ja sammuttu vai? Okei, eli R2 kai yleisesti on, että sä poimit esineen. Hanna, you look so damn hot. Eiku, näytät perhonaan kuumalta siinä paidassasi, mutta olet takuulle vielä kuumempi ilman sitä. Tule vieras huoneeseen 2 yöllä, Mike. Okei, tää kuuluu siihen juttuun, mitä me äsken nähtiin. Tää on joku eeppinen källi tai jotain. Oh my god. What did our naive sister get herself into now? I got your note. Glad you could make it. Maybe we should start with a little, you know, making out and see where it goes from there. Oh, hell yeah. Oh my god, she's taking her shirt off. Puhukaa nyt ihmeessä. Oh Matt, what are you doing here? Hannah. I'm sorry, Hannah. Hey, it's don't all gonna happen. Just but, a stupid prank. Guys are jerks. You know that? No, hyviä kavereita. Tosi hyviä kavereita. Okei, mitäs sitten? Valitse oikealla sauvalla, niin mikä? Etsi muut, herätä Josh. Guys. There's someone outside. Mä nyt en tiedä, itse asiassa mä en tiedä kumman mä tein. My sister going. It's fine. She just can't take a joke. It was just a prank, Han. What did you do? We were just messing around, Beth. It wasn't serious. You jerks. Hannah. Eli Hannah ja Beth on siskoja. Josh on niiden veli. You know, I kind of think you're the last person she wants to see right now, Mike. Oh, shit. No, holy shit. Nyt tulee paljon tavaraa. Turvallisesti, totta kai. Ah, okei, pitää pohjassa, selvä. Salema sai joku bad endingi nyt, kun se ensimmäinen valinta meni ihan vituiksi. Miksi tää juoksee ihan paniikissa? Eihän ne tiedä, mitä täällä on tapahtunut. Wow. Hirviä. Eiks ne on jo hirviä? Vai onko se poroja? Niillä oli vain isot sarvet. Joo, poroja ne oli, ei hirviä. Sori. Damn it, Hannah. Where are you? Käytä kosketusaluetta ohjaamu. Aha, okei. Okay. Yeah, iPhone! Hannah! Voit suunnata valokeila oikealle. Okei. Okay. Minkä ihmeen takia se Hanna juoksis näin pitkälle? Kaverit oli mulkkuja. Juokse mettää syvälle piiloon, kun on kylmä. Ilman takkia. Jesus, saatana, mikä vittu se oli?
Okei. Okay. Tää ei oo yhtään spooki. Hei, mikä toi? Joku... Wow, what? Kuoleman toteemi. Häh? Mikä se on? Toteemiennustukset. Musta kuolema, mahdollinen kuolema sen löytäjälle. Alkuperäiskansat uskovat, että perhoset toivat unia ja enteitä. Jokainen toteeminpala ennustaa mahdollista tulevaa tapahtumaa. Pelitapasi vaikuttaa siihen, toteutuvatko ennustukset vai eivät. Kun saat avattua toteemeja, menneisyyden tapahtumat selkiytyvät. Siis hetkinen! Niinku, mitä? Okei, tää on siis tapahtunut joskus ennen. Ja meidän pitää löytää noita lisää, jotta... Otas nyt, mä haluan tutkia lisää. Suhteiden tila. Hahmon omina. Vittu, tässä on paljon kaikenlaisia systeemeitä. Katsos, perhosvaikutus. Okei, no se oli varmaan yli spoilereita all the way. Okei, eli musta toteemit ennustaa kuolemaa. Oi helvetti, okei, eli... Joku putoaa kiven. Bethin vuodelta löytämä. Hitto, nyt tulee paljon tietoa kerralla, siis... Okei, varotaan, että villapaitainen tyttö ei putoa alas. Yritetään estää se. Okei, siellä tapahtuu jotain. Vittu sentään, mikä? No niin, siellä. Hannah. Oh my god, you must be freezing. Here, take my coat. I'm such an idiot. I'm so dumb. Hannah, back. Perkele. Hold on. Mitäs mun nyt pitäis tehdä? Hold on. Mut mä en halu... Jesus. Siinä ennustuksessa vaan yksi kuoli. Mitä vittua, miksi mä noin tein? Mä tein niin siksi, koska mä mietin, että... There are a few things I need to make sure you understand. You see, no one can change what happened last year. The past is beyond our control. You have to accept this in order to move forward. But there is freedom. This revelation. Everything you do, every decision you make from now on will open doors to the future. I want you to remember this. I want you to remember this as you play your game. Every single choice will affect your fate and the fate of those around you. So, you have committed to commence with this game. This is significant. And I want to help you see it through.
Sometimes these things can be a little scary, even terrifying, but I'm here to make sure that no matter how upsetting things may get, you will always find a way to work through it. Hetkinen. Mä veikkaan, että tuo tilanne olisi voinut päätyä huonosti molemmissa. We'll start with a simple exercise. Could you please pick up a card? And I want you to look at the picture on the other side and tell me what you feel about it. It is essential that you answer honestly in order to get the most out of this experience. Okei, nyt mä toivon, että tässä ei ole aikarajaa, koska nyt mä haluan selittää. Se syy, minkä takia mä äsken päästin Hannahista irti, oli se, koska yleensä kun peli antaa sulle vaihtoehon, se selvä vaihtoehto usein on ansa. Jollakin ihmeen tavalla mä oletin, että kun mä olisin tossa tehnyt sen, mitä voitaisiin normaalisti olettaa tyhmäksi, olisi ollut se, mikä olisi pelastanut mut. Mutta toinen vaihtoehto oli päästä irti, toinen vaihtoehto oli pudota Hanna. Olisiko toisessa käynyt niin, että mä putosin ekana, tai siis mä putoon, mutta Hanna putoo mun päälle? Mä veikkaan, että se tilanne olisi päätynyt huonosti kummaltahansa tavalla. Nähtävästi selvästikään, mä en voi uskaltaa ajatella tässä pelissä sillä logiikalla, mikä mulle on kehittynyt samankaltaisten pelien aikana vuosien varrella. Tästä lähtien mä yritän tehdä kaikki päätökset niin rehellisesti ja sen mukaan, mitä mä saattaisin tehdä oikeasti. Mä yritän tehdä niin, katsotaan mihin se vie. Ymmärrättekö te, mitä mä meinaan? Mä toivon, että ymmärrätte. Mut en väitä, että mä olisin välttämättä oikeassa tilanteessa tossani pudottanut, jos mulla olisi ollut mun sisko kädessä. Jos outo murhaajan näköinen äijä, en muuten tiedä. en pudottaisi mun sisarusta, helvetti soiko. Sori, nyt mulla tuli paska fiilis tossa. Okei, mitäs tässä kuvassa on? Siinä on variksen pelätin. Spooky variksen pelätin, millä on koukku kädessä ja tommonen lato, okei. So, how did that picture make you feel? Remember, be honest. Minua ahdistaa. Kyllä, toi on ahdistavan näköinen kuva. Honesty is good. What do you think it is that makes you feel uneasy? No, linnun pelätti selvästikin. Well, I see. Ilman sitä se välttämättä ei olisi niin ahdistava. Feel comfortable staying there on your own for a period of time, say a week, for example. No, se itse, jos me poistetaan, jos mä peitän ton variksen pelattimen mun kädellä, toi kuva ei näytä pahalta, toi ei näytä hylätyltä tai semmoiselta tuhoutuneelta latoa, joten ehkä voisin jäädä. Huh. And what if I told you that this cottage was haunted. Mä olen tietyllä tavalla ns. Taikauskon haluinen ihminen. Mä en usko, mutta mä haluisin uskoa, ja se mun halu uskoa usein saa mut ajattelemaan asioita ikävällä tavalla. Joten olisin peloissani. Oh. All right, I sense that you suffer from a significant fear of the supernatural. What lies beyond the veil of death is, after all, the ultimate unknown. Don't you agree? And what could inspire fear more than the terror of uncertainty? Itse asiassa mun mielestä se on kaikista vahvin pelko, tuntemattoman pelko. This is only a game. Silent Hill-sarja perustuu tuntemattoman pelkoon. Se, että sä kysyt miksi, mitä, minkä takia. Kauas mä oon jo kuvannut. No, se selvästikin oli vasta intro. Varsinainen peli alkaa
Hetkinen, muuten. Takakannessa luki, että mistä kaksi heistä katosi 2 vuotta sitten. Mitä luultavimmin, ihan sama mitä mä olisin tehnyt, ne molemmat olisi kuollut. Ehkä. Toisaalta miksi se ei voisi vaikuttaa tähän peliin myöhemmin? Pitää nähdä, pitää katsoa mitä käy. Niin ja hei muuten. Thanks for having me, Marty. There's an update on Hannah and Beth Washington, the twins who are still missing. 1 year ago tonight, the Washington girls left the safety of their parents' lodge and headed out into a snowstorm. Foul play. Not officially, no. There is one individual we're considering as a person of interest, but his whereabouts are currently unknown. He has an interesting history with the Washington family. He had warned them against pursuing their construction project and claimed the land was sacred to his forefathers. You know, there is still the old sanatorium on the mountain. Could he be hiding there? My officers did search the grounds, but the girls themselves couldn't have made it that far. Something about that mountain seems to breed tragic events. More than you know, Marty. Thank you for joining us, Andy. With all the Washingtons tonight, their son Josh, on this, the anniversary of the mysterious disappearance of Hannah and Beth Washington. Well, hello, friends and fans. All right, let's do that again. All right. Well, hello, friends and fans. It's beyond awesome to have you guys all back this year. First off, I gotta say, I am super excited to welcome all my pals back to the annual Blackwood Winter Getaway. Mitä vittua? So, let me just let you know, let's take a moment to address the elephant in the room for a second. I know you're all probably worried about me, and I know it's gonna be tough on all of us going back after what happened last year. No näyttäs olevan sinulle hirmu hankalaa. I just want you all to know, it means so much to me that we're doing this. And I know it would mean so much to Hannah and Beth that we're all still here together. You know, thinking of them. I really want to spend some quality time with each and every one of you and just share some moments that mitä vittua for the sake of my sisters and you know. Okay, so let's party like we're fucking porn stars, okay? Make this one trip we will never forget, all right? Yes. Mitä vittua? Niinku hei, vuosi sitten mun siskot hävisi ja kuoli täällä. Terve kaikki fanit ja kaverit. Bileet vittu, vuosi sitten mun siskot hävisi. Kaiketi kuoli tonne mettään. Bileet! Mä en luota tohon jätkään sekuntiakaan. Mikä paino oli? Oliko se mänty? Mustapuumänty. Tai mustapuumäntymetsä. Memento mori. 10 tuntia aamun. Voi pojat täällä taas. Aha! No morjes, sä et aikailu yhtä. Kiva nähdä.
Sami. Okei, ahkera, huomaavainen ja seikkailullinen. Protagonisti. Hello? Someone there? Tää peli niinku ei yhtään aikaile tän kanssa, tästä tehdään niinku ultra creepy. What? The gates busted. Climb over. Chris. Ah. Faggot. Oh, Jesus, never mind. Hetkinen, miten niin rikki? En mä näe siinä lukkoa. Okei, mistä sitä tuolta voidaan kiivetä yli? No, turvallisesti tietenkin. Mikäs kiire meillä on? Fuck shit, bitch! Mä en oo pelannut Heavy Rainia aikoihin. Pelasin mä ton Beyond Two Soulsin läpi, mut sen ainoastaan kerran. Kiipeä tietenkin, mitä aletaan hyppimään tässä. Tää vaikuttaa varmaan endingiin. Saa, the true endingin saa, jos sä meet nopeesti ja hyppäät. Okei, toi on spooky. Spooky wooky. Onneksi mä pelaan sille, että mulla on tää ohja mun sylissä, niin... voit nähdä nykyistä tavoitteessa painamalla R1. Suuntaa köysirata-asemalle, joo, okei. Ihan jäätävä Heavy Rain-viva tästä kyllä tulee. Varmasti kaikki, ketkä on pelannut Heavy Rainia, niin on ihan samaa mieltä. Mistä tämä kyltti sanoo? No niin joo, tää on just tästä. Alkuperäiskansasta perhosennustukset. Näillä vuorilla ennen asuneet heimot uskoivat, että perhoset kantavat unia ennustuksia mahdollisista tulevaisuuksista. Ennustuksen luonne ilmeni perhosen väristä. Kuolema. Mustat perhoset ennustivat uneksion kuolemaa. Punaiset perhoset varoittivat vaarallisista tapahtumista. Ruskeat perhoset olivat ennen ystäviin vaikuttamasta ikävästä tapahtumasta. Ruskeat perhoset. Okei. Keltaiset perhoset tarjoavat auttavaisia ja opastavia näkyjä. Onni, valkoiset perhoset tuovat unia hyvästä onnesta. Okei, eli me tykätään siis, me halutaan nähdä keltaisia ja me halutaan nähdä valkoisia, ne on oikein kivoja, mutta punaiset ja ruskeat on paha ja musta on semmoinen niinku aika kriittinen paha jo.